Talvi saapui 6. päivä marraskuuta. Talonmies kierroksellaan katsomassa, mitä täällä tarvitaan. Kuten näkyy, niin renkaanjälkiä on ja -1, -2 saattaa olla lämpötilat. Ja jossain kohtaa täällä on, niin kuin näkyy, vähän sulaa. Että tien pinta on sulanut päivän mittaan. Tää oli aamupäivällä ihan jäässä. Nyt täällä on jo kaupungin puolesta teitä hieman aurettu. Tämä oli muutama tunti sitten ihan jäässä ja lumen vallassa. Nyt tässä on havaittavissa, että sulaa on. Eli periaatteessa kesärenkaillakin vielä saattaa uskaltaa hissun kissun.